Kansallinen jääkiekkoliitto tietysti on aina ollut edistämässä uusia hankkeita. Jos ajatellaan, niin toi, mikä me äsken tuossa nähtiin tilaisuuden aluksi 65, se oli varmaan ensimmäinen uusi halli, joka on enemmän kisoihin valmistunut. Sehän ne kisat oli myönnetty Helsingille, mutta he sai saanut aikaiseksi tämän hallin siihen kisoihin mennessä. Ja Tampereella kuulemma monttu oli valmiina ennen kuin kaupunkivaltuusto pääsi päättämään koko hankkeesta. Ja hanke maksoi siihen aikaan 7 miljoonaa markkaa. Ja näin se inflaatio on syönyt meidän kunnon markkaa. Tampere on tosiaan, niin kuin Lauri Lyly tuossa mainitsi, 5. kertaa isäntänä, mutta kyllä nämä 65 jälkeiset isännyydet on ollut semmoista, no 82 oli vielä ihan puolikas isännys Helsingin kanssa, mutta sen jälkeen 91, 97, 2003 oli pelkkää tappelua meikäläisen puolelta, että mä sain niitä kisoja edes osaa tänne tuottua, koska silloin kaikki helsingiläiset ajattelivat ja turkulaisetkin osittain, että kaksi paikkakuntaa riittää, mutta pelattiin 2003 asti kolmella paikkakunnalla, jolloin sitten Kansallinen jääkiekkoliitto myöskin muutti sääntöjä niin, että se ei ole enää mahdollista eikä oikeastaan järkevääkään. Meillähän sitten 91 tuli Turkuun uusi halli, jossa Turku toimi silloin pääpaikkakuntana, 97 Hartwall Arena. Ja sitten 89 oikeastaan oli tämän uuden ajan ensimmäinen halli Globen, joka valmistui Ruotsin kisoihin. Sen jälkeen sitten Hartwall Arenan jälkeen on monta kertaa Hemmön kisat pelattu uusissa areenoissa, niin kuin 2000.